Tervehdys jälleen. Tänään päivä alkaa Tsiodasta ja me ollaan menossa tällä hetkellä tonne Tokion National Museum of Arts tai jotain vastaavaa. Täällä ulkona on erittäin lämmin ja aurinkoinen päivä ja minä pöhölön ohi aurinkorasvat, joten koitan nyt hetken aikaa kärsiä hupparilla, mutta onneksi ollaan aivan pian perillä tuolla museolla. Pääsee sitten vähän strippaamaan. Eli päivä kivasti aloitetaan taidetta ihailemalla ja katsotaan sitten sen jälkeen, että mihin sitä eksytään. Roppongista oli puhe, mutta katsotaan, että riittääkö meillä aika sinne. Sellainen museo. Se oli oikein mukava. Ainoa harmi oli totta kai se, että siellä ei saanut kuvata muuta kuin yhdellä placeillä. Me käytiin nyt lopulta sellaisessa spesiaalimuseossa, eli sellainen, joka aina vaihtelee teemaltaan kovasti. Ja nyt siellä oli teemana Isao Takahatan työt, eli edesmennyt animaattori, joka muun muassa on tehnyt Tulikärpästen haudan, joka on muuten yksi mun lemppari animeleppoja, ja se on todella koskettava. Suosittelen kaikkia katsomaan. Se kaveri on ollut myös Studio Ghiblillä töissä, joten siellä oli myös Totoroa esimerkiksi kovasti esillä. Se oli tosi kiehtovaa nähdä niiden suunnitelmapapereita ja sit niitä ruuturuudulta, kun ne suunnitteli, että miten se koko elokuva voisi mennä. Todella kiehtovaa filosofiaa animaation takaa. Ja eniten mua ehkä inspiroi se, miten se halusi ihan vanhaksi saakka aina tehdä jotain uudella tavalla, evolvata siinä sen työssä. Eli vaikka se oli masteroinut jonkun tietyn osa-alueen, niin se halusi heti hypätä seuraavaan. Ehkä se on just sen tyyppinen ihminen niin kuin minäkin, että se kyllästyy siihen, jos se tekee aina vaan samankaltaista kontenttia ikään kuin. Joten se oli tosi upeeta nähdä, miten se evolvasi ihan niistä alkuajolta myös siihen hetkeen, ennen kuin hän tosiaan lähti pois tästä maailmasta. Eli viime vuonna kuoli hän. Mutta se, mistä mä en tykkää, on se, että mua on aika paljon koko ajan ytykät täällä syönyt. Siellä on taas jalassa tällainen rakkula ja se aina alkaa pelottaa, koska esimerkiksi mä en ottanut Japanin aivotulehdusrokotetta, niin tulee vähän sellainen aina, että kuolenko minä nyt, mutta ne on hyvin epätodennäköisiä, että mitään saisi aikitti. Ole hyvä. Joten ehkä tästä selvitään taas. Ruoan jälkeen hilpastiin metrolla tänne Roppongiin. Vielä ollaan toistaiseksi sivukujilla, mutta meidän suuntana on toinen museo. Siellä on myös kovasti taide keskiössä. Mutta ennen sitä me käydään tsekkaamassa, miltä näyttää Tokion YouTube Space. Todennäköisesti vaan ulkoa päin. Sisälle tuskin pääsee. Siinä se YouTube Space nyt ois. Komian näköinen ja korkia hökkeli. Ei mitään hajua, onko täällä nyt jotain mestaa, mihin me voitais mennä, mutta vähän tutkitaan tätä edustaa tästä. Kävästiin hillumassa tuolla aulassa, mutta pöyristyttävää. Me ei päästy sinne kerrokseen asti. Siellä oli sen näköistä meininki ylipäätään, että sinne ei ihan turhat jätkät pääse, mutta uskaltaisin väittää, että ainakin puolet Japanista tuntee sen tämän Zone-VD, joten tämä on käsittämätöntä, että tämmöistä kohtelua sallitaan minunlaiselle kansainväliselle jätti-youtubettajalle. Mut virheitä sattuu kaikille, annetaan anteeksi, mutta ensi kerralla odotan vähintään punainen matto vastaanottoa. Siis mä oon tehnyt Nintendo-videoitakin. Nintendo on japanilainen brändi, joten tuntuu, että kaikki nyt täällä tietäisi Zone-VDn sen. Matka jatkuu museoon. Yllättävän myöhään se nyt meni, mutta täällä ollaan National Arts of Tokyo jotain. Tää on onneksi auki 21.00 saakka, joten vielä ehditään nauttimaan taiteesta. Tässä on sellaista taidetta, mitä mä en oikein ikinä ymmärtänyt. Tässäkin on vähän kyseenalainen. Sen sijaan tää on hieno. Tykkään siitä, kun sieltä löytyy erilaisia yksityiskohtia paljon. Vähän niinku mä tykkään Donnarosan Akuankka-tarinasta. Mä aina tykkään ehtiä kaikkia pieniä detailejä. Tässä on nyt sitä Donnarosamaisuutta. Meillä on yksityiskohtia hirveästi. Joka nurkassa on jotain. Tavallaan minkä takia nää näyttää tuolta. Tuolla menee hiiri. Tää lehmä on laitettu keskeltä kahtia ja siihen on jotain kirjoitettu kylkeen. On, niin se otetaan räkä. Postikortti. Otetaan räkää nenästä. Räkä, ja räkäkin on.
Siis tää on todella yksityiskohtaista. Oh, tästä mä tykkään itse aika paljonkin. Vähän sellainen mekaaninen fiilis. Tää on kans semi-eeppinen. Taustasta ei ehkä niin paljon välitä, mutta Panteri on upea. Tästä tulee vähän sellainen suomi-fiilis. Tässä on härskit värit, mutta tykkään tässä myös siitä, että se on aika yksityiskohtainen. Mä tykkäsin pienenä piirtää omia karttoja tässä vähän samanlaista fiilistä. Kyllä kiva. Tästä mä tykkään kovasti. Kiinnostaisi tavallaan tietää artistin näkemys, minkä takia se halusi laittaa tietyt asiat tietylle, kun on vaikka sakset tuossa etualalla ja takana tuolla se näyttää hiukan tällaista saarimista ja täällä onkin kaupunkia. En tiedä, tässä on jotain, mistä mä tykkään. Tässä on taas sellaista yksityiskohtaisuutta, mitä mä arvostan. Tässä taas esimerkki sellaista, mistä mä en oikein syty. Tässä on kans hieno, etenkin jos siinä on jotain historiallista kontekstia johonkin tosi tapahtumaan. Tässä on nyt tällaista Balancelot-tyyppistä arttia. Tässä on kaunis. Oikeastaan mä ihan fiilaan tätä myös. Juuso tykkäs tästä. Ja on se mustakin hieno. Okei. Tää on todella upea. Tää on tylyn näköinen. Tässä on leikitty aivan ihanasti väreillä. Näissä on aivan ihanan voimakkaat värit. Tässä on todella herkullinen. Tää on taas tällaista aivan naurettavan yksityiskohtaista. Myös hiukan tällaista ankeaa. Kaikki ihmiset on töissä tässä ja vähän tällainen saastunut industriaalinen meininki. Mä en tiennyt pitäväni näin paljon taiteesta, mutta näitä on oikeasti kiehtovaa tutkia. Olipa todella mukava museo. Nyt ollaan oikeastaan Roppongissa oltu tarpeeksi aikaa, joten me lähdetään nyt pikkuhiljaa kotipesää päin. Mutta meillä tulee olemaan vaihto, junavaihto Hamamatsu-zoossa. Ja siellä me oltiin silloin yötä Tokiopoikien aikaa, joten kävästään siellä kahvilla vähän nostalgisoimassa samalla tuttuja paikkoja. Täällä me nyt ollaan Hamamatsu-zoossa. Tuolla oli meidän vakio juna-asema, meidän hotelli sijoittui tuonne päin. Family Mart oli tuossa. Ja erityisesti tän tien pätkä mä muistan, koska Tokyo Tower näkyy tuolla ylhäällä.